Ollaan Äkäslompolossa Lapissa Ylläksen juuressa. Luontokeskus Kellokkaan pihassa ja on tuonut tänne yksi seinämaalaus, jonka Metsähallitus tilasi multa tämän luontokeskuksen seinään ja sitä lähdettiin sitten pikkuhiljaa ideoimaan silleen yhdessä, että mä heitin luonnoksella ajatuksen, että mitä siinä voisi olla ja sitä tarkennettiin sen jälkeen, minkälaiset värit tähän sopisi tähän ympäristöön ja mitkä toimis kesällä ja myös talvella. Mä en halunnut esimerkiksi poroa, vaan mä tein sitten karhuhahmon, joka on hyvinkin tunnistettavissa. Ja varmaan lastensuosikki. Sitten myös tein siihen vähän modernimman osion, missä lukee sitten kellokas. Et se on vähän vastapainona sitten tämmöiselle kuvitusmaailmalle, mikä menee ehkä vähän tommosen lasten kirjan kuvitukseen. Mikä tässä oli älytöntä, niin täällä oli 27 astetta lämmintä. Ja kun käänsi katseen tosta seinästä toiselle puolelle, niin näkyy nämä kaikki, mitä täällä on taustalla. Ei tämmöisessä maisemissa tuu maalattua silleen, ei juuri koskaan. Tosi niinku ainutlaatuinen kerta.